Moi, mä oon täällä Vilkunkaa ja me tehdään nyt tää kanelihaaste. Eli meillä on lusikat ja kanelia tuolla, meillä on vettä. Vähän jännittää. Ota se. My god. Mitä me muuten otetaan tota? Mä otan tää pois. Joo. Saaks? Okei. Oh my god. Varo, et se ei näyt kuulun. Apua. Otetaan ehkä. Kyllä se ihan väliä. Apua. Onneksi kaneli on hyvää. Onneksi. Okei. Noin, Tessa, onko se valmis? N, Y, T, nyt. Oh my... Oh my god! Näin! Sori, tässä teidän kukkaset kuvaa. Ja ihmettä. Ai, olen silmään. Kukkasilla on röhkö. No ei vaan. Tää ei aluksi tuntunut Ei yhtään miltään, mut sitten se vähän aikaa suussa, niin sitten alkoi tuntua. Ja niin kun alkoi polttaa sillai oudolta. Oli mä haastetaan nyt kaikki teidät tekee tää haaste. Elikkä selvittiin tähän, ei siis kuole ihmeessä, kokeilkaa. Wow. Moikka! Moikka!